paljon korkeammin tavoitteen ja silloin pitää tuohon saada vielä metrejä lisää. Ja kilpailun tulee päättämään Thomas Röhler, jolta se tikkari vietiin pois tylysti. Siitä vietiin kuoret ja kaikki viimeistään tuon Mitkämäen heiton jälkeen. On. Nyt on muuten Röhleriltäkin sellainen kaari, että alta pois mittamiehet. Mikä kaari! Röhlerihän räjäyttää viimeisellään lähes 90 metriä. Hakee sen tikkarin takaisin. Thomas Röhler hän räväyttää Kuortanella. Ennätys. Ja nyt syöttää muuten sitten suomalaisille Kuortaneen kisalääkettä oikein roppakaupalla. 89-27. Jättikaari Thomas Röhleriltä. Ja viimeinen kierros sytyttää kyllä tämän Kuortaneen kisan oikein ilmiliekkeihin. Ja palopäällikkönä siellä häärii Thomas Röhler. Aikatempun tekee viimeisellä 89-27. Ja Röhler vie tämän Kuortaneen. Kai nyt voidaan sanoa legendaarisen keihäskilpailun. Todella kovat tulostasos nousi viimeisellä kierroksella ja aivan uskomattoman hyvin